Terve teille kaikille. Myös aurinkotekijät tervehtii sieltä. Valossakin tervehtii sieltä. Tosiaan ollaan näin lähellä 100 tilaajaa. Ollaan näin lähellä 100 tilaajaa. Kamaa. Nyt sitä tilauspainiketta pohjaan, niin tosiaan tässä videossa mä aion haastaa Minecraftin ehkä yhden vaarallisimmista bosseista. Nimittäin Wardenin. Elikkä Wardenin. Ja tämä teen siksi, koska 60 tilaajien kunniaksi on pakko tehdä jotain spessua. Onko mennä videoon? Niin, täällä ollaan. Ai niin. Mä en tiedä, että onko tää hyvä idea. Mua pelottaa ihan sikana, mitä tästä tulee. Jos mennään. Se laittaa kaiken järkeväksi. Oh no. Oh no, oh no. Oh no. Ja se on siellä. Aina se. Oho, sinulla lisää uusia. Mitä se nyt tulee tuolta? Katsokaa nyt puuteen tällä. Se järvi on. Kattokaapa tällä. Ei. Tätä on mahdotonta tappaa. Onko se siellä? Ettehän tää ihan helppo tappaa. Ei mun jouskari. Ei lisää vartijoita. Ja tässä tulee yö. Nyt mä aion etsiä sen Wardenin ja mä en mene tappaa sen tällä miekalla. Missä sä oot? Ja se on creeperi. Älä tuu tänne. Nyt sä vois tappaa. What? Mitä? Et sä oot täällä Warden. Se on vähän viistosta. Se on voitettu. Mä tiesin, että se ei oo niin vaikeeta. Ja siinä on mennyt 3 minuuttia. Tällainen oli vaan Warden vastaan minä. Niin, se kuoli. Mä voitin sen. Me nähdään ensi videossa. Hei hei! Onhan toi reilua Wardenille.